kumpikaan niin pahasti onnistuu, että Kiuru pystyisi vielä parantamaan asemiaan tuolta kolmannelta tilalta. Joka tapauksessa Kiuru johtaa kilpailua, kun kaksi urheilijaa jäljellä, Anssi Koivuranta ja Harri Olli. Tuomainen noin 118 metriä pitää kuitenkin hypätä. Kyllä, Anssi Koivuranta saa Jani Klingalta merkin ja sieltä lähtee Koivuranta. Jälleen terävä, hyvä ponnistus ja nauttii pitkän hypyn kierroksen ja kilpailun pisimmän hypyn. Joten tästä on kyllä hyvä lähteä Seefeldin normaalimäkeen hakemaan sitten arvokkaita pinnoja maailmankapissa yhdistetyn puolella, kun tässä seurassa Koivurannan hyppykunto riittää tänään vähintään hopeaa tilaan 126,5 metriä. Kyllä on hurjassa hyppykunnassa Anssi, että tämmöistä räväkkää tekemistä, vauhti säilyy erinomaisesti, tuolla suksi pysyy koko ajan vaaterissa, ei lyö missään vaiheessa vasten ja kattokaa tota pinta-alaa, mitkä Anssilla on käytössä, että sinne on helppo polkea telemarkit sitten tuommoisen kauniin hypyn päätteeksi. Jansi Koivuranta pakottaa myös Harri Ollin näyttämään